Tervet sille jälleen uuden videon pariin. Tää video, mikä tulee nytten, niin tää on viimeinen mobiilipelivideo täältä. Et mä en tiedä milloin mä teen uutta videoa, mut muutta vlogi on seuraavassa, niin, no, eikö mennä pelin pariin. Miten voi olla mahdollista? Ei, miten? Oh, joo. On toi tämmöttä sen peliin ei kannata kauhean kunnalta. Rahoja käyttää. Se jättetään. Nää joku. Come on.
poika noin vähän aikaa korjaa. Tänne on liian liian paljon. Three, two, one, go!
video oli nytten tässä. Joten eli tämän videon jälkeen tulee muutto vlogi, että mä siitä odotellen. Mä kuvaan varmaan puhelimella tai joko kaveri järjellä, mutta mä uskon, että puhelimella siitä tulee aina kivideo. En mä tiedä täällä. Mut kiitos, että katsoitte videon. Nähdään muuttovlogilla. Tai muuttovlogissa. Niin. No. Tilaa. Kanavalla on. Ja näin. Mä laitan mun somet kohdalla.